Pahus vieköön. Niin, pahus vieköön. Jokaisella pitäisi olla sen verran järkeä, ettei painu yksin sinne metsään. Et olisi antanut hänen mennä. Kuule, isä. En ole Artun holhoja. Mutta minä olen, hitto vie! Minä hänet sentään otin Otto-pojaksi. Olen hänen kasvatusisänsä. Olen hänestä vastuussa. Tiikeri, Oope, tiehenne! Kuulehan, Arttu! Mitä järkeä on juosta metsään ja peloitella toiset ihmiset ihan suunniltaan? Olen pahoillani, herra. Se ei riitä! Saat 4 nuhteet. 4 tuntia ylimääräistä keittiöpalvelua. Ilmoittaudu kokille! Mutta haluaisin esitellä... Anna mennä, poika! Mene, mene, mene! Niin. Näin suuren talon hoidossa on pidettävä tiukkaa kuria. Ankarat säännöt, ainakin pikkupojille. Olen ihan samaa mieltä. Ja kuka sinä olet? Tarkoitan, kuka te olette. Minun nimeni on Merlin ja tämä tässä on korkeasti oppinut pöllö Arkimedes. Oppinut pöllö! Sepä vasta juttu! Olette tietysti taikonut sen, Marvin. Taidatte olla taikuri. Nimeni on Merlin. Ja satun olemaan kaikkien aikojen suurin taikuri. Älkää etsikö, mies. Hyvä on. Minä todistan sen teille. Kiitos, kiitos, kiitos. Hoi! Tuuli ja lumi kylmän. Hoi! Mitä te teette? Tätä sanotaan taikurin taikapyrkyksi. Kai, katso, täällä pyryttää ihan keskellä heinäkuuta. Entä sitten? Hyvä on, Marvin. Opeta jo. Minä usun. Alakaan! Minä toivon, että te ette ole pahan suopanoita. Voi ei koskaan. Minä käytän taikojani vain pääasiassa opetustarkoituksessa. Siksi juuri täällä olenkin. Olen tullut opettamaan Arttua. No, sitä sinä ette. Minä hoidan asiat täällä. Jos sinä aiot sotkea aikataulua, niin on parasta, että pakkaat taikalaukkusi ja häivyt. Nyt totta totisesti. Kai, hän häipyi. Sepä hyvä. Häivyin, mutta en lähtenyt. Vaikka poistunkin, et koskaan voi olla varma, että lähtin. Vai voitko? Täytyy sanoa, sait minut kiikkiin, Marvin. Sinä voitit. Voit jäädä, jos haluat. Kiitos. Olet ystävällinen. Hyvin jalo, täytyy myöntää. No niin. Emme voi tarjota kuin ruoan ja asunnon vaikeat ajat, käsität kai, Marvin. No, sijoitamme sinut luoteistorniin. Siellä on vierashuone. Vähän vetoinen talvisin, mutta näin hellepäivinä se on talon paras huone. Aivan viehättävää. Ole vain kuin kotonasi, Marvin. Marvin.